Ja sitten on tietysti tämä mies, jonka käsisiteitä juuri laitetaan käteen. Hän on itse mörssäri Toni Halme. Ja tässä tämä 140-kiloinen kolossi on työn touhussa. Hän kohtaa nopean meksikolaisen Agustin Korpasin, joka ei ole koskaan hävinnyt muuta kuin pistein. Viihtykää siis seurassamme tänä iltana. Pierrettä, niin paljon kun Moreno on niin kovaa, että on papuja katoja ja sitten niin meksikaanoista pierrassa. Tai se niistässä. Mulla on Föyki lakkas soittamasta, mulla on paljon hiekkaa sen tummelit. Saadaan Halmellaan vielä presidentin jälkeen. Tämä tapahtuu vähän sama kuin teräsmies vetää viitan päälle puolikopas, kun voidaan nää hosti alkaa. No more Mr. Nice Guy. Jos Russelli pää Tommy Tabermaan Jumalan lahja naisille, niin mikä mä oon? Häviähän mä, jos mä mitään teen. Niin. Vittu, mä teen kaiken mahdollista. Paitsi purin korvasta, mä en oo mikään kannibaaliapi. Joo. Mulle mä voin lyödä kerran, että on vahingossa. Olen liian kauan Las Vegasissa. Turpaa tulee, että ainakin näyttää hyvältä saatana. Ja niin astuvat heavyweighterit sisään illan odotettu kohokohta. Toni Halme, ei mikään pikkupoika, ikämiesten kirjoissa jo, mutta mies tahtotaistelija, jonka härän potkuja odotetaan avustajan paidassa. Taitaa olla Seppo Finnilällä, lukee siellä, Jumala armahtaa, minä en. Ja vastaan tulee hyvin nopea, hyvin näyttävä, lyhyt Agustin Korpas Meksikosta, joka on otellut kaiken kaikkiaan 19 kertaa kehässä. Hänen kaikki voittonsa ovat tulleet tyrmäyksellä, hyvin vaarallinen mies, ja hän on hävinnyt Yhdysvaltain puolella pisteen kaikki kamppailunsa, joten mistään turhasta heppulista ei ole kysymys. Toni Halme on tyyliltään counterpuncher. Hän on tuollainen kovien, mutta yhden iskun mies. Tässä tulee hänen voimaaseensa uppari. Hän hakee vasemmalla tilaisuutta. Korpas on erittäin nopea. Ja kun Toni Halmeellakin on kaiken kaikkiaan takana näitä otteluja jo 13, 9 voittoa. Ja sitten sen lisäksi vielä 3 näytösottelua. Voi sanoa hänestä, että hän on kokenut miehillä jotakuinkin samanlainen kokemus. Halme painaa reilut 140 kiloa, kun Korpas pääsee hädin tuskin tuohon 100 kilon painoon. Ensimmäisessä erässä tiettyä jännitystä. Halme ohjaa ottelua, katsoo tarkasti, mutta hänen on ehdottomasti päästävä aina lyömään iskunsa rauhassa. Hän ei ole niitä
meidän herramme nopeimpia muurahaisia, kun vastustaja sen sijaan varmasti niitä on. Halmetta pidetään jotkut suunsoittajina, mutta monet nuoret pitävät häntä myöskin esikuvana. Halmeella on, tiedän, Tampereen puolessa kummeina poikakodin kavereita, jotka ovat tulleet häntä katsomaan, ja hänen lausuntonsa sotainvalidien puolesta ja yleensäkin hyvien asioiden puolesta ovat saaneet monet ihmiset kääntymään ja miettimään uudestaan, onko nyrkkeilijän pakko olla tuppisuu ja onko nyrkkeilijä yleensäkään tyhmä. Halme pistää itsensä peliin joka solullaan. Hänestä on tehty jo elämänkertakirja Halle 40-vuotiaana ja paljon on pelissä. Ja kuten Halme tuossa jo etukäteen manaili, niin kyllä hänellä kaikenlaisia keksintöjä oli mielessä. Ekku Meronen, kehätuomari, huomautti, että et sitten puske päällä. Meronen, joka itse on siis köysikehässä ollut kaiken kaikkiaan 39 kertaa Morgespallen tallissa Kööpenhaminassa enimmäkseen. Ja vain 3 tappiota tilillään, jätti kesken kaiken siirtyäkseen suomalaisen siviili-ilmailun pariin ja leipätyön pariin, nyrkkeilyn oikeastaan vielä ennen kuin oli lakipistettä edessä löytänytkään. Hänen Erkki Merosen kaikki 3 muuta veljeä, siis 4 veljestä yhteensä, ovat olleet kehässä nyrkkeilemässä. Ja se onkin pieni tietokilpailukysymys, kuka oli tämä 4. veli ja ketä vastaan tai keitä vastaan hän aikanaan edes otteli. Joka tapauksessa veljet ovat hyvin tunnettuja myöskin ja edelleenkin mukana nyrkkeilytouhussa. Merosen perhe elää nyrkkeilylle, ainakin nyrkkeilyn hengessä. Toni Halme on selvästi vaikeuksissa iskuetäisyyden hakemisessa. Korppas tulee lähelle ja lyö kontraten sekä oikeaa että vasenta. Ja kun ensimmäisen ja toisen erän tauko tulee, on se kyllä erittäin hyvä kaikin puolin Halmeelle, joka ei nyt oikein tiedä. Seppo Finnilä hänelle antaa ohjeita ja heiluttelee päätä puistellen, että ei näin, ei noin. Ja tässä sitten tyttökavalkaadi vielä kerran näkyvissä. Numerotytöt tulevat kaikki sinne. Ja kaiken lisäksi vielä tässä nyt nähdään, minkä lajin tyttöjä on kysymyksessä, kun ruoska heiluu. Nahka ruoska soi, lauloi aikanaan Matti Heinivaho, mutta häntä ei näy kyllä katsomossa. Korppas on huomattavasti nuorempi mies, sen näkee selvästi. Tyyli on samanlainen, voisi sanoa pikabuu-tyyli, samantyyppinen kuin Floyd Pattersonillakin. Vastustajasta ulkona, sitten lähelle ja useita koukkuja ja sarjoihin pyrkien. Toni Halmeen ensimmäinen tappio 2 tyrmäysvoiton ja 1 pistevoiton jälkeen tuli Las Vegasissa, jossa hän myöskin aloitti uransa, ja nyt putoaa Halme tässä kovasta koukkusarjasta tässä ottelussa, jossa on todellakin nyt paljon pelissä. Halme irvistää, hän selvästi ei ole sekaisin, mutta hän on loukkaantunut, hänen ylpeytensäkin on loukkaantunut tässä. Arvioi vastustajaa, että hetkinen, mistä käsien välistä tämä mies pääsi karkuun. Ja se kyllä täytyy sanoa, että kun Jukka Järvistä vastaan Halme otteli, oli hänellä hirveä tahto. Nyt sitä ei oikein näy. Tässä ottelussa hän hakee upparia, alhaalta hän lyö. Se ei ole yhtään huonoa, mutta oikea käsi on vaarallisen alhaalla. Hänen pitäisi sillä suojata. Ja nyt tulee, Korppas lyö kummallakin kädellä, lyö vartaloon, joka nyt ei kyllä tunnu vaikuttavan. Sitten tuollainen vasara lyönti, joka nyt ei ole oikein sääntöjen vastaan mukainenkaan. Se on sääntöjen vastainen. Ekku Meronen käy erottamassa miehet ja rauhoittaa tilanteen. Halme lähtee jälleen ohjaamaan ottelua. Korppasilla ei ole mitään tätä vastaan. Hän vetää taaksepäin Augustin, elokuun poika. Ja nyt vasenkin puree jo jonkin verran Halmeella. Mutta selvästi hän hakee, hän ei tiedä, oikea on vaarallisen alhaalla Halmeella. Hän on vastaanottavana puolena heti, jos siitä tulee nopean meksikolaisen lyönti. Ja Augustin tietysti hakee, hän väistelee vartalollaan. Ei hänkään suojaa, mutta hän on iskuetäisyyden ulkopuolella. Valmiina lyömään tuollaista valelyöntiä vasemmalla, mutta oikealle koukulle hän hakee paikkaa. Ui sitten iholle, mutta Halme torjuu tämän hyökkäyksen oikealla upparillaan. Pitää miehen kaukana, mutta vasen oikea menevät lujaa. Korppas menee taaksepäin, Augustin Korppas, meksikolainen, jolla kaikki voitot ovat tyrmäysvoittoja. Sitten tulee kummallakin kädellä, nyt sattuu jälleen pahasti, oikea menee poskipäähän Halmeelle. Halme todellakin joutuu hakemaan lyöntejään, kuten sanottu, hän on counterpuncher, iskuja, jotka tulevat yksittäisesti. Hän ei ole siis sellainen sarjoja iskevä nyrkkeilijä. Ja Korppas vasemmalla aloittaa, menee keskeltä vaarallisesti läpi, erittäin vaarallisesti.
Halme hakee, tuo lattiassa käynti on tehnyt hänet varovaiseksi, mutta puolustus nyt nousee kädet korkealle ja heti jo paremmin. Korpas kestää kauempana, mutta lyö sitten Raikuvan vasemman ohi. Kyllä hänenkin iskuetäisyyden arviointinsa hieman pettää. Jälleen Halme taaksepäin, mutta katsoen nyt ei Halme ohjaa ottelua ja sitten käsien välistä. Korpas tulee lähelle, lyö vartaloon ja nuo eivät ole kivoja lyöntejä. Halme vyötäröltä kyllä näyttää siltä, että hänellä voisi olla muutama kilo ehkä siinä liikaakin, mutta toisaalta siinä on sitten sen verran tuhtia tavaraa, etteivät iskutkaan tunnu niin rajuilta. Ja näin erä päättyy. Halme saa jälleen ohjeita. Korpas on mitään kertomattomalla ilmeellä. Ja Finnilä antaa, joku on jopa epäillyt, että Finnilä olisi Halmeen veli, mutta se, että miehiltä on tukka ajeltuna päälakea myöten, ei tee vielä miehistä veljeksiä, ellei joku tätä nyt sattumoisin tiedä. Ja sitten päästään kolmanteen erään, jossa Halme jälleen hakee itselleen iskupaikkaa, mutta Korpas sitä ei anna, hän nostaa kätensä korkealle. Halme ohjaa jälleen ottelua, miehen menevät keskelle kehään, Halme turhaan antaa tilaa, nyt Korpas pääsee lähelle, menee kuitenkin ottelu etäisyyden ulkopuolelle. Halmeen yksittäiset lyönnit sattuvat suojaukseen ja nyt ohi ja sitten Korpas lyö jälleen, mutta lyhyeksi jää vasemmat oikeat 2-3 lyöntiä menee sisään vartaloon. Nyt hän jatkaa, lyö keskeltä sisään, nyt on paha paikka, lyö kummallakin kädellä ja nyt tulee sarjaa, tulee joka puolelta ja Halme joutuu vastaanottamaan, kädet ovat nyt vasta nousevat ylös, mutta laskevat alas ja sitten pää on jälleen vaarallisesti, poski on auki ja nyt tulee poskeen, tulee toiselle puolelle, tulee alhaalta, tulee ylhäältä, tulee joka puolelta. Ja siinä on kyllä todellinen muksimisen maku. Halmeen vastalyöntikään ei onnistu millään lailla. Ja nyt menee aivan suruttomasti. Halme vaipuu, hän vajoaa kanveesiin. Ja siinä hän on, ja tuosta on vaikea selvitä. Todella vaikea selvitä, monta iskua hän otti sisään. Augustin Korpas ei ole kehästä poistunut muuta kuin pistehäviöllä, ja tässä ottelussa hän johtaa selvästi. Halme ottaa toisen kerran lukua, ensimmäisen kerran kolmannessa erässä. Kovin hidasta on lähtö, ja sanoisin, että Ekku Merosella on samanlainen luvunlaskutaktiikka kyllä, kuin oli aikanaan Dempsey-Tani-ottelussa, jossa sekin lattiassa käynti oli 14 sekuntia. Tässä taas lasketaan numeroita rauhalliseen, etten sanoisi suorastaan hämäläiseen tahtiin, vaikka Ekku on kyllä Mosasta eli Tapanilasta Helsingin Liepeeltä kotoisin. Tuo on kyllä lopun alkua. Tuossa ei tarvitse kyllä laskea pitemmälle. Tuosta ilmeestä näkee, että tuosta ei alimman kehäköyden takaa enää mies lähde pois. Vähän samanlainen kuin Rocky Marcianon lyödessä Joe Louisin, joskin Louis meni toisen ja kolmannen kehäköyden välistä. Silloin oli kolme kehäköyttä kehässä. Halme on nyt alimman kehäköyden alla ja hän on muissa maailmoissa. Halme on tällä kertaa lyöty ja näin tässä myöskin käy. Seppo Finnilä lähtee ottamaan hanskat pois, asia on sitä myöten selvä. Siinä ei sen kummempia laskuja tarvita. Augustin Korpas on saanut 15 tyrmäysvoittonsa urallaan kolmannessa erässä. Iloinen avustaja kantaa häntä ympäri kehää. Toni Halme joutuu uudelleen mittelemään tässä, mihin päin uralla mennään, mutta varmaa on, että pikkupoikien suosikkina hän kestää niin kauan kuin hän kehään menee. Tällainen oli Kingstallin järjestämä ilta syyskuussa 1999. Kiitoksia seurasta. Nyrkkeily näkymisin. Teidän vastaukseen, että vituttaako? Ei, sillä mähän annan kansalle, mitä kansa haluaa. Olkaa hyvä. Ja aplodit Vikingin Halmeelle. Ensin ei tuntunut missään, niin mä tein tässä mitään hätää. Että ne oli vaan teräviä. Mä niinku tunnen, että vähän niinku maistoin niitä, että että näitä mä pystyn ottaa enemmänkin. Sitten niinku yhtäkkiä kun joku olisi tonne niinku maton alta, mä olin kumminkin niinku siinä. Mä niinku tiedän, että helvettiä. Hyvä Miina se siihen laittokin, että ei mitään selityksiä, että ottaa tämän kanssa uusinnan. Ja yllättävää ja mun mielestä hyvä iskusota ja tästä taas eteenpäin.
jos ei kaveri ole kuollut, niin se varmasti iskee takaisin. Että ihan niin kuin mun esi-isät ja Suomen talvisodassa, että ei sota ole hävitty, tämä taistelu vaan hävitti. Että näin tällä kertaa ja ei mitään kuin nenä strutsin perseeseen, rannetaan puolet kovempaa ja tullaan takaisin.